ränkki. No mä en oikein tiedä, mitä kehtaa sanoa ääneen. Tuohan noita vaikka mitä. No, aika tämmösiä pieniä, että on laitettu vesipukia kypärien alle ja sit kun se kypärä ottaa, niin ne kaatuu sen päälle. Ja... No, terissä on ollut joskus teippiä, että siellä on möngitty mahalle jäällä. Että... Kyllä varmaan semmonen, että jätkät vaihtaa kaverille, niin juuri sen vaihdettua uudet terät alle ja se lähti pois kopista, niin sille laitettiin ihan tylsät terät siihen ja ei muuta kuin jätkä jäälle. Ja... Coach vielä sanoi, että heti kun mennään jäälle, niin treeni alkaa, että ei pyöritä siinä ympyrää ollenkaan. Että tää on jäänyt mieleen, että se oli aika huvittava, kun kaverista yritti räpikkoa siellä mukana. Joskus joku on vaihtanut, parastanut joku kännykä ja vaihtanut siinä puhelinnumeroa tai oman nimen vaihtanut joskin scoutiksi ja sitten on soittanut bussi reissulla pelaajalle ja pelaaja luulee, että scoutti soittaa. Ja. No, se on mennyt aika pitkälle se homma ja se on vähän ilkeetä, mutta tollaisia juttuja tulee kyllä jonkin verran. No, tietenkin varmaan siitä, jos menet kiekko sinne alimpaan. Siitä, kun pakkina lähtee leipomaan kiekkoa ja se jää sinne taakse vähän sen ja vastustaja kääntyy siitä 2-0 vastaan hyökkäyksen, niin kyllä siitä on varmaan ne suurimmat huuot kuuluu. Sitten tietenkin, että sitä maalia vielä nasahtaa ommiin. Niin... Tässä en tiedä, siinä voisi myös olla niin hiljasta, että siinä vaiheessa, kun menetät sen kiekon, niin silloin varmaan tulee kovin huut ja luistet. Kyllä ne varmaan on tyhmät jäähyt ja tämmöiset niin kuin pelin ulkopuolella tapahtuvat ei niin tärkeät asiat, jos siellä niin kuin hölmöilee, niin yleensä niistä. No se on varmaan se, että jos ei näkee, että ei kamppailuissa olla ihan täysillä mukana, että on vähän semmoista hitaan puoleista, niin se on varmaan se suuri. Kyllä, niin se on aika useinkin tullut, että on ottanut malttia vähän menettää ja muuta, niin sitä on saanut kuulla kunniaa. No en tykkää ajatella kyllä silleen negatiivisen kautta, että ei mitään isompaa ole silleen ainakaan tullut unissa nähtyä, mutta ehkä joku ihan perinteinen oma maali loppuhetkille, niin varmasti voisi olla ainakin yksi sellainen. No itse asiassa jääkiekkoihin se painaisi välillä näkee, mutta yleensä ne on aina semmoiset, että joku kama puuttuu ja ei ikinä oikein pääse sinne jäälle asti, että joko mailat tai luistimet ja sitten yleensä herää siihen, kun ei vaan peli ei pääse alkamaan, kun ei itse pääse kentälle. No varmaan se, että jos mä menisin hallille ja myöhtyisi pelistä, siis sille, että jos joku semmoinen, että jotakin tapahtuu, että en peliin pääse. Pahin asia, mitä voisi tapahtua, niin olisi varmaan joku läheiselle sattuisi jotakin. Se on varmaan semmoinen, että se pistäisi pasmat aika sekaisin. On mulla ollut esimerkiksi ruokamyrkytys, joka on pelipäivänä tullut ja on silti pelannut. Ei se nyt ihan unelmatilanne sekään